24 timanttia. Näin ollen jokaisessa timanttipäässä on 4 timanttia alla. Pitäisi olla aika kohtuu joutuisa laite. Leveyttä laitteella 1,20 m, tosiaan 15 kilowattia, siellä on voimaa takana. Paino on 600 kiloa, vesi tulee pyttyyn. Meillä on portaaton nopeudensäätö. En ole koskaan moista kokeillut, mutta väittäisin, että nyt on kyyti kylmä ja jos ei neliöön tulee, niin pitäkää mies vaihtoon ja saunan taakse ja kalikalla päähän. Tietenkin kone pitää kunnossa, mutta se mitä nyt on nähnyt näitä tämän päivän aikana täällä näitä koneita, niin voi väittää, että tämä on mielenkiintoinen laite kokeilla. Ei muuta kuin aletaan pukkaamaan ja tehdään neliöön. Portaton nopeudensäätö, niin kuin näette, tekee sen, että aika hyvin liikkuu eteenpäin, taaksepäin. Aika vähän resonanssia syntyy. Mennään ihan pienellä vauhdilla. Yllättävän hyvä käsittely. Kääntää vauhdissa. Tilttaus oikein, lähtee menemään ja eteenpäin ja vastakkain. Aika hienosti näkyy menevät työsaumaa ilman. Ei niin kauasta värimää. Otetaan seuraava työsauma. Tästä pois